Hei vaan kaikille! Miten voikin olla just mun tuuri, että kun mä alan kuvaa videota pitkästä aikaa, niin mun naapuri alkaa harjoittelee torvii soolojansa. Ehkä se ei kuulu teille, ja jos kuuluu, niin se en oo sitten minä, joka piereskelee, vaan se on mun naapuri, joka soittaa jotain torvea. Ei edes kauhean hyvin. Käydään tänään vähän läpi yhdessä erilaisia nukkemalleja ja mä kerron sitten niistä nukkemalleista vähän mun mielipiteitä. Mä toivon, että tämmönen video ei ehkä vaikuta teidän niin kuin nukkepäätöksiin ja hankintoihin, että jos te ette hirveästi ihailu jotain mallia ja mä nyt sitten sanon, että mä en itse tykkää siitä, niin älkää antako se vaikuttaa teidän nukkehankintoihin. Jos sulla ei ole hei mitään hajua tällä hetkellä, että mistä nukeista mä oikein puhun, niin käy ensimmäisenä katsoa mun video faktoja nukkeilusta. Mä kerron siinä tästä harrastuksesta enemmän. Vielä mainintaa, kauhean moni on kysellyt, että missä lilak on tällä hetkellä. Eli siis mulla on 5 nukkea ja yksi niistä on semmonen pastelihörhö. Lilak näyttää tällä hetkellä tältä. Tässä on hänen kroppansa ja tässä on hänen päänsä. Että kaulatappi meni poikki. Tämmöstä sattuu. Mä vähän kyselin Instagramin puolella teidän toiveita, että mistä te erityisesti haluaisitte mun kertovan mielipidettä. Tosi moni on pyytänyt Bullet Classical Alice. Katsotaan se ihan ensimmäisenä. Mun mielestä Classical Alice näyttää aina tosi surumieliseltä. Tekis mieli antaa tsemppihali, kun se näyttää siltä just, että se on menettänyt kaiken ja se vaan yrittää puskea eteenpäin elämässä. Vaatteet on mun mielestä tosi ihanat, ne on tommoset yksityiskohtaiset. Mä kyllä vähän pelkään, että sit kun tälle ostaa opitsun, niin noi sukat ja kengät ei välttis enää mahu. Mut tosi niinku nätti noin ylipäätänsä. Okei, täytyy myöntää, siis mä en varmaan koskaan kattonut tän silmiä sen kummemmin, mut täällä on tosi nätti silmämeikki. Mä en oikein tiedä, mitkä noi suupieli jutut on, ne varmaan häiritsee joskus kuvissa. Okei, sit toi sepia. Mun mielestä noi kulmakarvat on aivan niinku anteeksi. Mä en itse tykkää tästä yhtään. Seuraavana otetaan malli Bullet Haha. Itsessään nimi on jo semmoinen, että niin kuin mitä? Voiko tää oikeesti olla 2016 nukke? Sanotaanko, että en ostaisi. Ensinnäkin noi vaatteet on tosi epäkäytännölliset, eikä mitenkään kauhean erityisen hienot. Hiukset näyttää tosi halvoilta. Miten sä ikinä kuvaat tommosta silmämeikkiä tai... Siis noi kulmakarvatkin on tommoset... Tuun sanomaan, että tätä on tosi vaikea kuvata. Tuolla on niin paljon poskipunaa ja kaikkea, että se näyttää aina siltä, että se on tullut suoraan pakkasesta tai tehnyt elämänsä kuntosuorituksen. Seuraava mallimme on Bullet Cali. Tää on tämmönen sarjanukke. Tai niinku, että Bullet Cali ja sitten Cassie May. Miten nää eroo toisistaan? Onks näillä mitään eroa silmämäikissä? Anteeks, mut ei. Mikä näitä 2016 vuoden nukkeja oikein vaivaa? Miksi niihin on isketty noin paljon poskipunaa? Siis poskipunassa ei ole mitään vikaa. Joskus se vaan näyttää tosi huonosti tehdyltä. Yleisilme on tosi nätti. Perukki ei todellakaan tuu pysyä kauhean kauan tossa kuosissa. Tosi sulosia ne ei tosiaan, mutta sit kun katso lähemmäksi tota meikkiä, niin... Että ostatko nuken vaatteiden takia, niin en ehkä suosittele. Tää seuraava malli on semmonen, että mä muistan, kun mä pääsin enemmän sisään tähän nukkeiluun ja mä sain sitten ystäviä niin kuin nukkeilun kautta. Ihan hirveästi oli puhetta silloin tästä mallista. Kiraki Showsta on 2007 ja 2014 versiot. Katsotaan aika 2007 versio. Ja siis nämä vaatteet on tosi ihanat, mä rakastan näitä yksityiskohtia ja noi kengät on ihanat. Toi meikki on kyllä, huomaa, että se on 2007 malli, että se on tosi tommonen niin kun pelkistetty. Kun vertaa 2014 versioon, silmämeikissä hirveästi enemmän parannusta. Mä tykkään paljon enemmän tosta 2014 vuoden mallista, tai silleen, että mun mielestä se on paljon pehmeämpi ja semmonen. Mä en oo kauhean hyvä nimissä ja mä en yleensä yhdistä nimiä kauhean helposti nukkemalliin. Mä oon nähnyt tosi paljon nukkemalleja ja silleen kuvamuisti on hyvä, mutta mä en osaa yhdistää nimiä aina niihin. Mutta tää on semmonen, jota mä muistan aina. René Geration paja. Tää lohikärve pukunen tyttö, ai kauhee. Tää on vuoden 2012 nukke ja anteeksi, mutta tän silmämeikki on aivan järkyttävää. Ja toi vaate on niin epäkäytännöllinen. Ei siinä, ihan suloinen, neitokainen. Tää seuraava on semmonen malli, jota mä en myöskään ikinä unoha. Aina jos joku sanoo tän nimen, niin mä aina yhdistän sen näihin ja mä avaan sen. Miksi kukaan ikinä ostaisi tätä mallia? Ja tää on Bullet Amari. Siis mä muistan, että mä luin jossain vaiheessa jotain nukkeblogia, jossa oli tosi kaunis nukke. Siis tää nukkeille oli saanut siitä aivan ihanan. Sit kun mä sain tietää, että se oli Bullet Amari, niin
Mä olin vaan silleen, että mitä taikoja sä oot oikein tehnyt tälle, koska kattokaa tää face upia. Aaaa, noi huulet ensinnäkin, aivan hirveet. Ne on vaan niinku pieni semmonen punainen läntti tossa. Ja noi kulmakarvat. Ja sit noi yksittäiset pienet viivaripset, niin mä en ikinä pystyis ostaa tätä. Okei, seuraavana pullip-mallina otetaan pullip etoille. Se on niin jotenkin lutunen ja niinku tommonen nätti. Tässä on saatu tosi pehmeästi meikki luotua. Noi kulmakarvat ehkä tuottais vähän ongelmia jossain vaiheessa. Mä veikkaan, että ei saa muuta kuin vain tietynlaisia kuvia. Onhan tää nyt tämmönen vähän Frozenin Elsaa jäljittelevä mun mielestä. Tai tulee ekana mieleen. Mutta tämähän on nyt 2018 vuoden nukke. Että otetaan tähän viimeiseksi tämmönen kuin Pullip Kumiho. Tää on kans ihan niinku uusia nukkeja. Ensimmäinen reaktio. Ne, jotka pelaa League of Legends peliä. Tää on niin selkeä ahri. Tai siis, no ei se selkeä ole, mutta ahri on semmonen champion, jolla on kans semmosia häntiä ja korvat ja kaikkea. Tää on niin jotenkin mun mielestä se. Tää on tosi aggressiivisen näköinen. Toimii kuvatarinoissa varmasti pahiksena. Silmämeikki on mun mielestä nätti. Se on tosi kaunis. Kulmakarvatkin menettelee, vaikka ne on tommoset. Noi huulet on mun mielestä aivan hirveet. Sen mä vaan sanon, että varmasti ihan sikavaikea saada pakkauksesta ulos sille, että mikään ei olisi vääntynyt. Mutta ihanan yksityiskohtainen on toi asu. Okei, hei, siinä oli jotain malleja. Jos tykkäsitte videosta, niin laittakaa peukkuja ylös. Saattaa ilmestyä toinen osa, sillä nukkemalleja kyllä löytyy arvosteltaviksi. Mutta me nähdään tosiaan seuraavan videon parissa. Joten siihen asti, hei pati hei!